Oppitunti 1. Kahvin tuoksu. Tuoksu tässä kahvilassa on todella ihana. Rakastan aamuista tuoksua, se on paras tapa aloittaa päivä. Se saa minut tuntemaan oloni erittäin valppaaksi ja valmiiksi. Pidätkö enemmän mustasta kahvista vai maidon kanssa? Juon mieluummin mustaa kahvia, jossa on vähän sokeria. Tykkään siitä, että kahvissani on paljon vaahtoa. Tämä kahvila paahtaa omat pavut joka päivä. Voit maistaa laadun joka kulauksella. Nautin tämän paikan hiljaisesta tunnelmasta. Se on loistava paikka lukea kirjaa. Luen tänään antiikin roomalaisesta insinööritieteestä. Kuulostaa erittäin vaikealta opiskeltavalta aiheelta. Se on itse asiassa erittäin mielenkiintoista ja hauskaa. Mieluummin luen nykyaikaisia dekkareita. Jokaisella on oma ainutlaatuinen makunsa kirjojen suhteen. Pitäisikö meidän tilata pieni pala kakkua? Sitruunakakku sopisi hyvin kahvin kanssa. Menen tiskille ja tilaan. Varaan paikkamme tästä pöydästä. Oppitunti 2. Kevätpuutarha. Säästä on tulossa erittäin lämmin ja aurinkoinen. Keväällä nautin puutarhan hoidosta ja sen tarkkailusta, sillä olen nauttinut vuoden aikojen aktiviteeteista. Kukkien kukinan seuraaminen on suuri ilo. Istutan punaisia ruusuja ja keltaisia tulppaaneja. Ne näyttävät erittäin kauniilta kesällä. Onko sinulla tänä vuonna kasvimaa? Kasvatan vihreää salaattia ja isoja tomaatteja. Kotimainen ruoka maistuu paljon paremmalta kuin kaupan ruoka. Se vaatii myös paljon kovaa työtä. Nautin maan kaivamisen fyysisestä ponnistelusta. Se on hyvä tapa pysyä aktiivisena. Luonto tarjoaa meille nyt monia kauniita värejä. Autan sinua siirtämään nuo raskaat ruukut. Kiitos, että olet erittäin hyvä naapuri. Meidän pitäisi jakaa satomme syksyllä. Teen salaatin tomaateistasi. Teen marjoistani piirakan. Linnut laulavat tänään todella kovaa, John. He ovat iloisia, että talvi on ohi. Oppitunti 3. Yhtäläiset opintopisteet. Tässä artikkelissa käsitellään toimiston historiaa. Erittäin pätevistä ja törkeän alipalkatuista naisista, jotka pyörittävät souteaa, kun taas toiset saavat jutun hoitaakseen, mutta eivät vaatia hyvitystä rahasta. Se oli erittäin suuri ongelma aiemmin. Se on edelleen ongelma joissakin yrityksissä tänäkin päivänä. Jokainen työntekijä ansaitsee oikeudenmukaisen palkan työstään. Lahjakkuuden pitäisi olla ainoa menestyksen syy. Meidän on taisteltava tasa-arvon puolesta kaikilla ammatillisilla aloilla. Naiset ovat usein johtajia nykymaailmassa. Johtajuuden tulisi perustua osaamiseen ja tuloksiin. Haluan työskennellä reilun alan yrityksessä. Sinun kannattaa tutustua heidän käytäntöihinsä ennen hakemuksen jättämistä. Kysyn palkkaeroista haastatteluissa. Se on erittäin rohkea ja välttämätön kysymys. Muutos tapahtuu, kun ihmiset puhuvat totuudestaan kovaan ääneen.
Meidän täytyy tukea toisiamme työpaikalla. Haluan olla jonain päivänä esimies. Sinulla on täydellinen persoonallisuus siihen rooliin. Tulen kovasti tekemään töitä todistaakseni arvoni. Menestys kuuluu niille, jotka toimivat rehellisesti. Oppitunti 4. Matkakutina. Olen viipynyt tässä kaupungissa liian kauan. Hei, oletko koskaan ajatellut suunnittelevasi matkaa jonnekin? Kyllä, minulla on ollut halu matkustaa minne. Minne haluat mennä lomalle? Haluan nähdä Italian vanhoja kaupunkeja. Rooma ja Venetsia ovat todella kauniita ja historiallisia kaupunkeja. Haluan syödä oikeaa pastaa ja pizzaa. Rakennusten historia on myös erittäin kiehtova. Voisimme mennä yhdessä kesälomalla. Meidän täytyy säästää rahaa lippuja varten. Perustan pankkiini matkarahaston. Matkustaminen opettaa meille paljon muista kulttuureista. Se on paras tapa laajentaa ajatteluamme. Pitäisikö meidän matkustaa junalla vai lentokoneella? Junamatka halki Euroopan on todella romanttinen kokemus. Näemme vuoret ja vihreät pellot. Etsin halvan hotellin tänä iltana. Varmista, että se on lähellä kaupungin keskustaa. Olen niin innoissani tämän seikkailun aloittamisesta. Meidän pitäisi ostaa matkaopas. Oppitunti 5. Joen kerrokset. Tämän kanjonin seinät ovat erittäin korkeita. Joki on uurtanut tiensä alas monien kalliokerrosten läpi hiekkakivikalkkikivikerrosten ja muodon. Vesi on erittäin voimakasta yli 1 000 000 vuoden ajan. Luonto on maailman mahtavin arkkitehti. Voit nähdä kivien eri värit. Punainen ja oranssi kerros ovat erittäin kirkkaita. Se on kuin kivestä tehty historiankirja. Reunan lähellä meidän on oltava erittäin varovaisia. Polku on hyvin kapea ja melko liukas. Kuulen kohisevan veden äänen. Se on hyvin rentouttava ääni mielelle. Haluan koskettaa kylmää joen vettä. Varo putoamasta puroon. Pysyn lähellä isoja kiviä. Meidän pitäisi ottaa kuva tästä näkymästä. Aurinko paistaa suoraan kanjoniin. Tämä on kaunein paikka, jonka tiedän. Tunnen itseni hyvin pieneksi näihin kallioihin verrattuna. Se muistuttaa meitä kunnioittamaan luontoa. Oppitunti 6. Vahva toivo. Tällä kaupungilla on hyvin pitkä ja surullinen historia. Joka on ollut piiritettynä 18 vuotta, mutta joka yhä elää voimallaan, toivollaan ja päättäväisyydellään. Ihmiset täällä eivät koskaan menettäneet vahvaa henkeään. He rakensivat talonsa uudelleen omin käsin. Se on ihmisen selveytymisen ja voiman symboli. Meidän tulisi oppia heidän rohkeudestaan ja rauhallisuudestaan. Nyt kadut ovat taas täynnä elämää. Lapset leikkivät vihreissä julkisissa puistoissa. Se on hyvin erilainen maisema kuin menneisyys.
Vapaus on erittäin arvokas lahja jokaiselle. Emme saa koskaan unohtaa sodan kustannuksia. Koulutus voi auttaa ehkäisemään tulevia konflikteja elämässä. Haluan jakaa tämän tarinan maailman kanssa. Sinun pitäisi kirjoittaa artikkeli lehteen. Haastattelen kaupungin ikäihmisiä. Heidän tarinansa ovat erittäin arvokkaita lapsillemme. Meidän on vaalittava tämän paikan muistoa. Toivo on valo, joka ei koskaan sammu. Minua inspiroi tämän kaupungin elinvoima. Oppitunti 7. Pysy raiteilla. Meillä on paljon tehtäviä suoritettavana tässä kuussa. Kyllä, realistisen aikataulun asettaminen auttaa meitä pysymään ehdotusten aikataulussa. Meidän pitäisi ensin saada vaikein tehtävä valmiiksi. Se antaa meille enemmän aikaa yksityiskohtien käsittelyyn. Annan työn parhaalle tiimillemme. Meidän on kokoonnuttava joka maanantai tarkistamaan edistymistä. Kommunikointi estää myöhemmin syntyvät isommat virheet. Onko meillä tarpeeksi budjettia tähän projektiin? Olen pyytänyt ohjaajalta lisää rahoitusta. Meidän on oltava erittäin tarkkoja kulutuksemme kanssa. Laatu on tärkeämpää kuin nopea nopeus. Olen samaa mieltä, että meidän pitäisi tehdä asiat oikein. Voitko laatia loppuraportin perjantaihin mennessä? Työskentelen myöhään saadakseni dokumentin valmiiksi. Älä tee liikaa töitä ja pysy terveenä. Pidän lyhyen tauon lounaalle. Pitkällä uralla tasapaino on välttämätöntä. Olen varma, että tällä kertaa onnistumme. Tiimimme on erittäin älykäs ja erittäin pätevä. Oppitunti 8. Lemmikkiosasto. Tämä kauppa on paljon suurempi kuin luulin. Ja ihonhoitotuotteita olisi myös tässä osiossa, siellä on jopa osio lemmikeillesi. Minun pitäisi ostaa itselleni luomusampoota. Tarvitsen uuden harjan mustalle kissalleni. Heillä on myös monia eri merkkejä koirille. Kissani tykkää vain pehmeistä puisista harjoista. Katsokaa näitä värikkäitä lintujen leluja. Ihmiset rakastavat lemmikkejään kuin omia lapsiaan. Se on yritykselle erittäin iso markkina-alue. Ostan kissalleni terveellisiä herkkuja. Varmista, ettei niissä ole lainkaan sokeria. Hän on nyt todella tiukalla dieetillä. Menen etsimään ihonhoitovoidetta. Mieluummin pidän täysin luonnollisista tuotteista. Luonnonmukaiset tuotteet sopivat paremmin herkälle iholle. Nähdään myöhemmin lemmikkieläinten käytävällä. Haluan nähdä pienet akvaariot. Kultakalojen hoitaminen on erittäin helppoa. Pidän parempana lemmikkiä, joka osaa puhua takaisin. Oppitunti 9. Ulkomainen jälkiruoka. Rakastan kokeilla uusia ruokia eri maissa. Mieleenpainuvin jälkiruoka, jonka olet syönyt kahvilassa ulkomailla. Söin lämpimän suklaakakun Pariisissa. Oliko se hyvin makeaa ja hyvin täyteläistä, John? Se oli parasta, mitä olen koskaan maistanut.
Syin hunajaleivonnaisen pienessä kaupungissa. Turkkilaiset leivonnaiset ovat kuuluisia makeasta maustaan. Söin sitä samalla kun katselin auringonlaskua. Ruoka maistuu paremmalta, kun näkymät ovat hyvät. Haluan oppia leipomaan sitä. Reseptin löydät internetistä. Minun täytyy ensin ostaa jotain erikoismausteita. Meidän pitäisi järjestää jälkiruokajuhlat töissä. Tuo on erittäin hieno ja maukas idea. Tuon tummaa suklaata Belgiasta. Tuon makeaa teetä Japanista. Kaikki ovat varmasti erittäin tyytyväisiä ruokaan. Ruoan jakaminen on tapa jakaa kulttuuria. Se tuo ihmiset yhteen mukavalla tavalla. Oppitunti 10. Laula mukana. Etsin uutta kappaletta, jota soittaisin kaiuttimellani. Mikä on sellainen kappale, joka saa sinut aina haluamaan laulaa mukana kovaa? Tykkään aina laulaa 80-luvun klassisia rock-kappaleita. Nuo laulut ovat erittäin suosittuja juhlissa ja teatterissa. Niillä on vahva rytmi ja erittäin tarttuva melodia. Pidän enemmän modernista popmusiikista, jossa on nopea rytmi. Monet ihmiset nauttivat laulamisesta kuuluisien elokuvien ääniraitojen tahtiin. Se on totta, koska sanoitukset on helppo muistaa. Laulatko suihkussa vai autossa? Laalan yleensä todella kovaa ajaessani autolla. Se on loistava tapa lievittää stressiä pitkän päivän jälkeen. Musiikilla on erityinen voima muuttaa mielialojamme. Jotkut kappaleet saavat minut tuntemaan oloni todella iloiseksi ja energiseksi. Muut kappaleet ovat hitaita ja saavat minut tuntemaan oloni melko rauhalliseksi. Haluan löytää kappaleen, jonka kaikki tuntevat ja rakastavat. Meidän pitäisi valita kappale, joka on tällä hetkellä listoilla nousussa. Se on erittäin hyvä idea iltapäivällemme puistossa. Etsitäänpä soittolista parhaista hiteistä. Painan heti toistonappia. Oppitunti 11. Terveellinen resepti. Lounas tuoksuu tänään todella herkulliselta ja raikkaalta. Jaan mielelläni reseptin kanssani, se on tietenkin kesäkurpitsa-yhdistelmä. Huomaan, että olet lisännyt myös keltaisia paprikoita ja sipulia. Se on hyvin yksinkertainen ruokalaji, joka on myös erittäin ravitseva. Käytätkö ruoanlaitossa jotain tiettyä öljytyyppiä? Käytän mieluiten ekstraneitsytoliiviöljyä paremman maun vuoksi. Haluan oppia laittamaan enemmän kasviksia kotona. Kannattaa aloittaa helpoilla resepteillä, kuten tällä. Onko kesäkurpitsan kuoriminen välttämätöntä ennen kypsentämistä? Ei, on parempi säilyttää iho vitamiinien vuoksi. Ostan huomenna torilta tuoreita vihanneksia. Voit lisätä myös hieman valkosipulia vahvemman maun saamiseksi. Valkosipuli on erittäin terveellistä sydämelle ja verelle. Tykkään kokeilla erilaisia yrttejä keittiössäni. Käytätkö tähän tuoretta vai kuivattua basilikaa? Tuore basilika antaa ruualle erittäin kirkkaan aromin. Minulla on ihan kamala nälkä jo pelkästään katsellessani sinun kokkaamista.
Annan teille nyt pienen osan maisteltavaksi. Tämä on paras kasvisruoka, mitä olen koskaan syönyt. Oppitunti 12, lentokentän kioski. Meidän täytyy kiirehtiä, koska lentomme lähtee 2 tunnin päästä. Tulostitteko tarkastuskorttimme? Emme voi tehdä itse palvelulähtöselvitystä kioskilla. Se on paljon nopeampaa kuin pitkässä jonossa odottaminen. Meidän tarvitsee vain skannata passimme laitteella. Toivottavasti istumapaikkamme ovat vierekkäin koneessa. Voimme valita paikkamme kosketusnäytöltä. Mieluummin istun ikkunapaikalla valkoisten pilvien näkemiseksi. Pidän parempana käytäväpaikalla liikkumista, jotta siellä on helppo liikkua. Pitääkö meidän maksaa raskaista matkalaukuistamme nyt? Lippuumme sisältyy 1 laukku per henkilö. Kone tulostaa parhaillaan valkoisia paperilappuja. Meidän on kiinnitettävä ne laukkujemme kahvoihin. Nyt voimme mennä tuolle matkatavaroiden luovutustiskille. Turvallisuusjono näyttää tänä aamuna todella pitkältä. Meidän pitäisi toimia nopeasti, jotta meillä on tarpeeksi aikaa kahville. Minua jännittää aina ennen pitkiä lentoja. Ei ole syytä huoleen, koska olemme aikataulussa. Tarkistan portin numeron isolta näytöltä. Porttimme on numero 12 pohjoissiivessä. Oppitunti 13. Muinaiset soturit. Tämä maalaus kuvaa erittäin merkittävää hetkeä paikallisessa historiassa. Se esittää suuren, 1500 urhean sotajoukon sotapolulla perinteisiä vihollisiaan vastaan. Heidän perinteisten vaatteidensa yksityiskohdat ovat erittäin vaikuttavia. Nämä soturit tunnettiin suuresta rohkeudestaan ja taidoistaan. Konfliktit olivat yleinen osa elämää antiikin maailmassa. He taistelivat suojellakseen maataan ja perheitään. Historian kirjoittavat usein näiden taisteluiden voittajat. On tärkeää tutkia molempien osapuolten näkökulmia. Tämä näyttely houkuttelee päivittäin monia opiskelijoita ja historioitsijoita. Pidän muinaisia sodankäyntistrategioita erittäin kiehtovina. He käyttivät luonnonmaisemaa piiloutuakseen viholliselta. Myös viestintä oli erittäin tärkeä osa heidän menestystään. Voivatko nykyihmiset mielestäsi oppia tästä historiasta? Voimme oppia rauhan ja diplomatian tärkeydestä. Monet näistä kulttuureista ovat edelleen elossa ja voivat hyvin. He vaalivat perinteitään tarinoiden ja taiteen avulla. Kirjoitan tälle näytölle uuden kuvauksen. Muista mainita rauhansopimuksen päivämäärä. Se allekirjoitettiin vuonna 1850. Oppitunti 14. Oikeat työkalut. Minun täytyy korjata tämä vanha tuoli keittiöstäni. Voin auttaa sinua löytämään oikeat työkalut, tietenkin mitä työkaluja käytät. Mitä erityisiä työkaluja etsit tänään, herra? Tarvitsen varmaan vahvaa puuliimaa ja vasaran. Meillä on useita erityyppisiä liimoja 3. käytävällä. Onko tuolin puu erittäin kovaa vai pehmeää? Se on valmistettu massiivitammesta, joten se on erittäin painava.
Tarvitset myös pieniä nauloja lisälujuutta varten. Haluan korjauksen olevan näkymätön ja erittäin siisti. Puun yhteen pitämiseen kannattaa käyttää puristinta. Kuinka kauan liiman kuivuminen kokonaan kestää? Täyden sidoksen muodostuminen kestää noin 24 tuntia. Ostan myös hiekkapaperia reunojen tasoittamiseen. Meillä on erilaisia hiekkapapereita karkeasta hienoon. Minulla ei ole kovin paljon kokemusta manuaalisista projekteista. Se on loistava tapa oppia uusi ja hyödyllinen taito. Toivottavasti en tee tuolista huonompaa kuin ennen. Ole vain kärsivällinen ja noudata pakkauksen ohjeita. Kiitos asiantuntevista neuvoistasi tänään. Oppitunti 15. Aktiivisena pysyminen. Sulla tuntuu aina olevan niin paljon energiaa aamuisin. Yritän pysyä aktiivisena, entä sinä? Ymmärrän, että on haastavaa löytää. Ymmärrän, että kuntosalille ajan löytäminen on vaikeaa. Herään joka päivä aikaisin mennäkseni lenkille. Mieluummin nukun tunnin pidempään ennen töiden alkua. Jopa lyhyt kävely voi auttaa sinua tuntemaan olosi virkeämmäksi. Istun työpöytäni ääressä 8 tuntia joka päivä. Sinun tulisi nousta seisomaan ja venytellä 60 minuutin välein. Selkäni tuntuu usein todella jäykältä pitkän iltapäivän jälkeen. Liikunta voi auttaa vahvistamaan keskivartalon lihaksia. Pelaatko viikonloppuisin jotain joukkuelajeja? Pelaan tennistä paikallisten kaveriporukan kanssa. Pelasin jalkapalloa nuorempana miehenä. Sinun kannattaa liittyä johonkin kerhoon tavataksesi uusia ihmisiä. Olen huolissani siitä, että olen nyt liian hidas urheiluun. Koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa kehon liikuttamista. Yritän lähteä kävelylle tänä iltana. Sää on täydellinen puistossa kävelylle. Kutsun naapurini mukaani seuraan. Oppitunti 16. HR-haastattelu. Näytät tänään erittäin ammattimaiselta ja itsevarmalta, Anna. Olen vähän hermostunut tästä suuresta tilaisuudesta. Erinomaista, tiedätkö kuka suorittaa haastattelun? Kyllä, minulle kerrottiin, että se on henkilöstöosasto. Kyllä, minulle kerrottiin, että kyseessä ovat henkilöstöpäällikkö ja johtaja. Sinun kannattaa valmistella joitakin kysymyksiä yrityskulttuurista. Olen tutkinut heidän uusimpia projektejaan internetistä. Muista puhua selkeästi ja pitää yllä hyvää katsekontaktia. Yritän pysyä rauhallisena ja vastata rehellisesti. He etsivät jotakuta, jolla on juuri sinun kaltaiset erityistaidot. Toivottavasti he arvostavat kokemustani projektijohtamisesta. Olet paras ehdokas tähän tehtävään. Mitä minun pitäisi sanoa, jos he kysyvät palkastani? Anna heille vaihteluväli aiempien rooliesi perusteella. Haluan näyttää heille, että olen erittäin motivoitunut. Positiivinen asenteesi on heille hyvin ilmeinen.
Jään tässä odottamaan hyviä uutisia. Oppitunti 17. Hotellivieraat. Näin katolla todella hienon uima-altaan. Vain hotellin vierailla on pääsy, voinko tuoda omani ymmärrettävästi? Voinko tuoda omat pyyhkeet allasalueelle? Tarjoamme puhtaat pyyhkeet kaikille vieraillemme ovella. Onko kuntosali auki 24 tuntia vuorokaudessa? Kyllä, kuntosalia voi käyttää milloin tahansa. Haluan käyttää juoksumattoa ennen aamiaistani. Näkymä kuntosalilta on erittäin kaunis auringonnousun aikaan. Tarvitsenko alueelle pääsyyn erikoisavaimen? Sinun tarvitsee käyttää vain huoneesi avainkorttia. Onko kouluttajaa saatavilla auttamaan koneiden kanssa? Valmentaja on paikalla aamu 8:30. Tykkään treenata mieluummin yksin jossain hiljaisemmassa paikassa. Kuntosali on yleensä tyhjä myöhään illalla. Menen sinne tänä iltana pidettävän työkokoukseni jälkeen. Varmistadan, että käytät sopivia urheilukenkiä. Otin tälle reissulle mukaan lempilenkkikengät. Meillä on myös sauna, jossa voit rentoutua. Kuulostaa täydelliseltä tavalta päättää päiväni. Oppitunti 18. Viihtyisät mökit. Haluan viettää aikaa villissä metsässä. Majoituspuistossa tarjoaa viihtyisiä mökkejä vuokrattavaksi. Onko mökeissä pieni keittiö? Kyllä, niissä on liesi ja iso jääkaappi. Voimme laittaa itse ruokaa ja säästää rahaa. Kylmiä iltoja varten on myös takka. Kuulostaa todella rentouttavalta ja romanttiselta myös. Meidän kannattaa varata mökki vähintään kuukautta etukäteen. Puisto on erittäin suosittu kesäkuukausina. Onko lähellä järvi, jossa voisi uida ja kalastaa? Lyhyen kävelymatkan päässä on kristallinkirkas järvi. Haluan lähteä patikoimaan vuoristopoluille. Meidän on otettava mukaan kartta ja ensiapulaukku. Onko metsäalueella villieläimiä? Saatamme nähdä peuroja ja monia värikkäitä lintuja. Pakkaan kiikarit mukaan, jotta näen ne paremmin. Tuon kitarani soittamaan nuotion ääreen. Se on varmasti erittäin hauskaa toimintaa kaikille. Tarkistan saatavuuden nyt verkkosivuilta. Oppitunti 19. Taidegalleria. Tänään avataan uusi taidenäyttely. Pitäisikö meidän tarkistaa se, tiedätkö, onko heillä sellainen? Tiedätkö, onko heillä kokoelma nykytaidetta? Kyltissä lukee, että he esittelevät paikallisia valokuvia. Tykkään katsella kuvia kaupunkimaisemista. Opiskelijoille on keskiviikkoisin ilmainen sisäänpääsy. Se on loistavaa, koska tänään on keskiviikko. Mennään sisälle ja katsotaan luovaa työtä. Galleria on erittäin ammattimaisesti toteutettu. Tykkään noista isoista mustavalkoisista kuvista seinällä. Ne vangitsevat kadun tunnelman todella hyvin.
Tunnistatko taiteilijan, joka otti nämä kuvat? Uskon hänen olevan kuuluisa journalisti tässä kaupungissa. Hänen työnsä on erittäin voimakasta ja tunteellista. Haluaisin ostaa pientä pränttiä toimistooni. Hinnoista kannattaa kysyä esimieheltä. Menen huoneen takaosassa olevalle pöydälle. Jään tänne ja katson muotokuvia. Koen taiteen olevan erittäin inspiroivaa omille tyilleni. Oppitunti 20. Elokuvaherkut. Olen valmistellut olohuoneen elokuvasessiota varten. Mahtavaa, on aina mukavaa syödä jotain välipalaa elokuvaa katsoessa. Ostin suolaisia popcornia ja suklaapatukoita. Onko meillä tarpeeksi limsaa kaikille ystävillemme? Minulla on jääkaapissa pari pulloa kylmää inkivääriollut. Meidän pitäisi myös tarjota terveellisiä vaihtoehtoja, kuten hedelmiä. Leikkaan omenoita ja appelsiineja pieniksi paloiksi. Minkä elokuvan katsomme tänä iltana? Enemmistö ihmisistä äänesti uuden tieteiselokuvan puolesta. Kuulin, että erikoistehosteet ovat todella upeita. Pidän enemmän elokuvista, joissa on todella vahva tarina. Elokuva tunnetaan syvistä ja monimutkaisista teemoistaan. Toivottavasti kaikki saapuvat ajoissa aloitukseen. Lähetän nyt muistutuksen ryhmäkeskusteluumme. Elokuva on 2 tuntia ja 30 minuuttia pitkä. Tarvitsemme pienen tauon keskellä. Asennan projektorin ja valkokankaan. Tämän huoneen äänentoistojärjestelmä on erittäin hyvä. Olen valmis aloittamaan esityksen milloin tahansa sinäkin olet. Oppitunti 20. Matkustustavat. Teknologia on muuttanut tapaamme liikkua ympäri maailmaa. Sukulaiset ja ystävät, ihmiset voivat matkustaa monella eri tavalla. Jotkut ihmiset pitävät parempana nykyaikaisen suihkukoneen nopeutta. Toiset nauttivat perinteisen laivan hitaasta tahdista. Junat ovat erittäin suosittuja suurten kaupunkien välisessä matkustamisessa. Ne ovat myös paljon parempia ympäristölle. Joissakin maissa ihmiset matkustavat edelleen hevosilla. Se on hyvin perinteinen ja luonnollinen tapa liikkua. Polkupyöristä on tulossa tärkein vaihtoehto kiireisissä kaupungeissa. Ne auttavat vähentämään raskasta liikennettä ja saasteita. Oletko koskaan matkustanut veneellä toiseen maahan? Kerran menin lautalla pienelle saarelle Kreikkaan. Näkymä siniselle merelle oli erittäin kaunis. Minua vähän oksetti isojen aaltojen takia. Lentomatkailu on kätevintä pitkillä matkoilla. Mutta loma-aikoina se voi olla todella kallista. Meidän tulisi valita kestävin tapa matkustaa. Kävely on paras tapa tutustua uuteen kaupunkiin. Kaduilla voi nähdä monia piilossa olevia yksityiskohtia. Oppitunti 22. Parhaat tarjoukset. Lentojen hinnat muuttuvat minuutin välein. Joskus, mutta ei aina, kannattaa tarkistaa molemmat parhaan tarjouksen löytämiseksi. Pitäisikö meidän ensin tarkastella halpalentoyhtiöitä?
Ne ovat usein halvempia, mutta niihin liittyy paljon lisämaksuja. Meidän on myös tarkistettava matkatavaroiden hinta. Joskus suurimmilla lentoyhtiöillä on paremmat kokonaishinnat. Löysin tosi halvan lennon ensi tiistaille. Onko lento suora vai onko siinä välilasku? Sillä on 3 tunnin pysähdys eri kaupungissa. Se tekee matkapäivästämme todella pitkän. Mutta säästämme $200 kukin. Mielestäni se on lisäajan arvoista. Meidän pitäisi varata liput heti. Odota, meidän täytyy ensin tarkistaa hotellien hinnat. Avaan selaimessa toisen välilehden. Hotellit tuossa kaupungissa ovat aika kalliita. Ehkä löydämme halvemman huoneen lähiöstä. Voimme käyttää junaa mennäksemme keskustaan. Se on erittäin fiksu tapa säästää rahaa. Oppitunti 23. Turvallisuusprosessi. Meillä on tänään tapaaminen ohjaajan kanssa. Ongelmien ratkaisemiseksi on tärkeää tehdä yhteistyötä turvallisuusprosessin kanssa. Näytän henkilöllisyystodistukseni virkailijalle. Meidän on myös laitettava laukkumme skannerin läpi. Pitääkö minun ottaa metallivyöni ja kelloni pois? Kyllä, kaikki metalliesineet laukaisevat kovan hälytyksen. Tässä rakennuksessa on erittäin tiukat turvallisuusmääräykset. On välttämätöntä suojella sisällä olevia ihmisiä. Ymmärrän ja kunnioitan turvallisuustiimiä. Vartija tarkistaa nimemme listalta. Meidät on päästetty sisään päähissiin. Kokouksemme on 45. kerroksessa. Toivottavasti ohjaaja on valmis esitykseemme. Olemme laatineet kaikki tarvittavat asiakirjat. Olen vähän hermostunut ison projektin suhteen. Sinun pitäisi olla itsevarma, koska olet asiantuntija. Kiitos ystävällisistä kannustavista sanoistasi, Anna. Muodostamme yhdessä erittäin vahvan tiimin. Astutaanpa toimistolle hymy huulilla. Oppitunti 24. Vaikutus vähittäiskauppaan. Monet ihmiset nauttivat suurten kauppojen edullisista hinnoista. Vastaava avustustyö, joten mikä ei pidä Walmartista, tärkein valitus on heidän liiketoimintansa. Heidän liiketoimintansa usein vahingoittaa pieniä paikallisia kauppoja. Tuo on hyvin yleinen kritiikki suuria ketjuja kohtaan. Ne tarjoavat paljon työpaikkoja paikalliselle yhteisölle. Mutta noissa töissä palkka on usein hyvin alhainen. Myös suuret kaupat tarjoavat laajan valikoiman tuotteita. On erittäin kätevää löytää kaikki yhdestä paikasta. Kilpailu on luonnollinen osa vapaita markkinoita. Mutta kilpailun on oltava reilua kaikille. Ostatko suurista liikkeistä vai paikallisista kaupoista? Yritän tukea pienyrittäjiä aina kun voin. Joskus hintaero on liian suuri jätettäväksi huomiotta. Arvostan laatua ja henkilökohtaista palvelua. Hallituksen pitäisi suojella pieniä kauppoja. Se on tänä päivänä hyvin kiistanalainen poliittinen aihe. Meidän on löydettävä keino tasapainottaa taloutta.
Teknologia muuttaa myös sitä, miten ostamme nyt. Verkko-ostosten tekeminen on uusi haaste kaikille. Oppitunti 25. Luova koti. Haluan aloittaa uuden harrastuksen tänä viikonloppuna. Hei, oletko koskaan kokeillut luovia aktiviteetteja kotona? Olen harkinnut maalaamista tai ehkä musiikin soittamista. Maalaaminen on upea tapa ilmaista tunteitaan. En ole kovin hyvä piirtämään realistisia asioita. Voit kokeilla abstraktia taidetta kirkkailla väreillä. Kuulostaa tosi hauskalta ja vähemmän stressaavalta. Tarvitset vain hieman kangasta ja akryylimaaleja. Mistä voin ostaa parhaat taidetarvikkeet? Kaupungin kirjaston lähellä on pieni kauppa. Haluaisin myös kokeilla monimutkaisten ruokien valmistamista. Ruuanlaitto on toinen loistava luovan ilmaisun muoto. Yritän tehdä perinteisen ranskalaisen ruuan. Sinun pitäisi kutsua minut maistamaan luomustasi. Järjestän mielelläni illallisjuhlat. Asioiden tekeminen omilla käsillä on todella palkitsevaa. Se on parempi kuin katsoa televisiota koko yö. Olen samaa mieltä, että aktiivinen oleminen on antoisampaa. Menen taidekauppaan töiden jälkeen. Oppitunti 26. Lahjojen poimiminen. Haluan ostaa siskolleni kivan mekon. Voisitko tietenkin auttaa minua valitsemaan, mitä etsit? Etsin jotain tyylikästä, mutta myös yksinkertaista. Pidätköhän enemmän kirkkaista vai tummista väreistä? Hän käyttää yleensä sinisiä tai tummanvihreitä vaatteita. Tämä silkkimekko on erittäin kauniin sinisen säviinen. Luulen, että koko saattaa olla hänelle liian pieni. Meidän pitäisi tarkistaa seinällä oleva kokotaulukko. Otan varmuuden vuoksi keskikokoisen. Kannattaa myös katsoa näitä hopeisia kaulakoruja. Kaulakoru olisi erittäin täydellinen lisä. Se on erittäin klassinen ja ajaton lahjaidea. Onko uusille asiakkaille tänään alennusta? Saat 10% alennuksen ensimmäisestä ostoksestasi. Se on erittäin hyvä diili tälle merkille. Autan sinua löytämään kivan lahjapakkauksen. Esittely on erittäin tärkeä osa lahjaa. Lisään mukaan nauhan ja pienen kortin. Sinulla on todella hyvä silmä muodille, Anna. Oppitunti 27. Koulunäkemykset. Opiskelijalehti julkaisi tänään uuden pääkirjoituksen. Näkemykset koulusta ja maailmasta joskus vastustavat koulun johtamistapaa. Opiskelijoiden on tärkeää saada ääni kuuluviin. Sananvapaus on olennainen osa koulutustamme. Jotkut opettajat eivät pidä kriittisistä artikkeleista. Heidän tulisi ottaa mielellään vastaan rehellistä palautetta opiskelijoilta. Lehti käsittelee sekä paikallisia että kansainvälisiä uutisia. Se auttaa meitä pysymään ajan tasalla tärkeistä asioista. Haluatko kirjoittaa heille artikkelin? Haluan kirjoittaa ympäristöpolitiikasta. Se on erittäin trendikäs ja tärkeä aihe.
Haastattelen kampuksen laitoksen johtajaa. Kannattaa myös keskustella opiskelijajohtajien kanssa. Haluan esittää hyvin tasapainoisen näkökulman. Journalismi vaatii paljon työtä ja totuudenmukaisuutta. On suuri vastuu tiedottaa yleisölle. Autan sinua ensimmäisen luonnoksen editoinnissa. Kiitos tuestasi ja ajastasi. Uskon, että artikkelisi tulee muuttamaan tilannetta. Oppitunti 28. Päästä se ulos. Näillä tanssijoilla on niin paljon intohimoa ja energiaa. Heidän pitäisi päästää se ulos. On hyvä, että meillä on tuollaisia ihmisiä. Taide on loistava tapa purkaa voimakkaita tunteita. Se tekee kaupungista elävämmän ja elinvoimaisemman tuntuisen. Ihmisten tulisi voida ilmaista itseään avoimesti. Kumpa minulla olisi rohkeutta tanssia julkisesti. Voit aloittaa tanssimisen omassa kodissasi. Tanssin silloin, kun olen yksin huoneessani. Se on terveellinen tapa hallita stressiäsi. Jokainen tarvitsee luovan purkautumiskanavan elämäänsä. Jotkut ihmiset kirjoittavat runoja tai soittavat kitaraa. Nämä tanssijat ovat erittäin lahjakkaita ja rohkeita. He jakavat lahjansa koko kaupungin kanssa. Heidän ympärilleen alkaa muodostua pieni ihmisjoukko. Annan heille rahaa heidän suorituksestaan. Se on erittäin ystävällinen ja kannustava ele. Taiteilijat tekevät kovasti töitä parantaakseen taitojaan. Meidän pitäisi kannustaa luovuuteen enemmän kouluissamme. Olen samaa mieltä, että taide on ihmiskunnalle välttämätöntä. Oppitunti 29. Ihmisen myötätunto. Meidän on välitettävä ihmisistä kaikkialla maailmassa. Mikä laajentaa myötätuntoamme koskemaan kaikkia niitä argentiinalaisia vanhempia, joilla on Kaikki ne vanhemmat, jotka ovat menettäneet lapsensa konfliktissa. kärsimys on samaa kansallisuudestamme riippumatta. Meidän pitäisi kuunnella näiden perheiden tarinoita. Empatia auttaa meitä ymmärtämään heidän syvää tuskaansa. Miten voisimme auttaa ihmisiä, jotka asuvat niin kaukana? Voimme lahjoittaa hyväntekeväisyysjärjestöille, jotka tarjoavat lääketieteellistä apua. Voimme myös levittää tietoisuutta sosiaalisessa mediassa. Jokainen pieni teko edistää parempaa maailmaa. Oikeudenmukaisuus on meidän kaikkien maailmanlaajuinen vastuu. Meidän on puhuttava niiden puolesta, joilla ei ole ääntä. Myötätunto on silta, joka yhdistää meidät kaikki. Tunnen tähän asiaan erittäin vahvaa yhteyttä. Järjestämme varainkeruun yliopistolla. Se on erittäin käytännöllinen tapa tarjota tukea. Otan nyt yhteyttä paikallisiin opiskelijajärjestöihin. Voimme työskennellä yhdessä saadaksemme aikaan todellisen vaikutuksen. Ihmiskunta on monella tapaa yksi suuri perhe. Oppitunti 30. Terveelliset elintarvikkeet. Etsin tiettyjä aineksia illallisellemme tänä iltana. Onko siellä gluteenittomien tuotteiden osasto? Kyllä, se on lähellä terveysruokaosastoa oikealla. Se on erittäin hyödyllistä, koska haluan välttää vehnäjauhoja.
Monet ihmiset valitsevat nykyään gluteenittomia vaihtoehtoja paremman terveyden vuoksi. Olen huomannut, että näiden tuotteiden valikoima kasvaa nopeasti. Kaupassa on nyt gluteenitonta pastaa ja jopa tuoretta leipää. Meidän pitäisi myös ostaa luomuhedelmiä ja vihanneksia. Ne sijaitsevat ensimmäisellä käytävällä sisäänkäynnin lähellä. Pitäisikö mielestäsi ostaa jotain erityisiä välipaloja? Etsitäänpä riisikakkuja tai kenties pähkinöitä. Nuo ovat erinomaisia valintoja kevyeen ja terveelliseen iltapäivään. Meidän on tarkistettava etiketeistä piilosokerit tai suola. Etikettien lukeminen on erittäin hyvä tapa kehittää itseään. Se auttaa meitä ymmärtämään tarkalleen, mitä syömme päivittäin. Olen iloinen, että tämä kauppa järjestää terveellisen ruuan niin hyvin. Se tekee ostokokemuksesta paljon nopeamman ja miellyttävämmän. Listalla on nyt kaikki muu paitsi vesi. Vesipullot ovat aivan viimeisellä käytävällä. Menen hakemaan ison pakkauksen viikoksi.